Hei, kenen on äänet päällä täällä? Tää on kuvaustilaisuus. Mikä tää palaa? Mä avasin sen uunin. No miksi se uuni palaa? Kun sinne tulee tämmösiä kohtia ja tämmösiä kohtia, niin se on Niin, no ne on vähän epätasaisia ne pullat. Siellä on vähän semmosia ja sit siellä on vähän tämmösiä. Siellä on niinku iso venäläistä rulettia, että kenen suu palaa ja kuka saa paskan pullan. Ja tasotetaan. Sitten me annetaan ton jäähtyä. Sen mä en anna sun tasoittaa. Mihin mun Red Bull meni? Roskikseen. Sori. Missä on? Oh shit. Se Red Bulli on. Ai moi! Hyvää päivää. Seksikästä. Euro 20 juusto. Se taas kallis. Kallistu. Mihin suuntaan se kallistuu? Onko se niinku... Siis nykyään ne myyjät on tässä, niinku tässä asennossa. Niin. No meidän pitäisi laittaa tuo tonne koneeseen. Se piti tasoittaa nuoli alla. Ihan sama, me laitetaan se koneeseen. Me ei laita sitä koneeseen. Voi Onks näissä vettä? On. No ei oo enää. Oi, 2 desi. Sä et tee tätä vaarallista hommaa. Onko se mun ongelma, että poltat neppis? Levitä päälle puolet pehmeästä rasvasta ja ripotta päälle sokeria ja kanelia. En. Mietin niitä kaikkia köyhiä lapsia, jotka mielellään söisi ton pullataikin. Mietin niitä kaikkia anorektisia lapsia, jotka oksentaisi ajatuksesta. Apua, toi oli käytetty. Käytetty muna. Johanna, sä oot ohjaaja. Voiko sä ohjata Laurin pitämään turvansa kiinni? Hei, siinä ei oo sitä valtaa, mä oon ohjaaja. Hei, wow. Miten se turvavälit? Tää on kyllä koronakausi. Pietarin kokkishow. Tässä on varmaan hyvä sanoa, että mä oon siis allerginen omenalle. Et ei mitään. Meillä on nää veitset tässä. Kumminkaan minä ja Lauri ei käytä niitä. Ja Juhana käyttää sitä vasemmassa kädessä. Pietari! Laurilla on paskoi vitsejä. Mä vihaan Lauria. Miksi me tehdään tätä? Se on oikeesti niin ärsyttävä. Sit se vielä näkee tän, kun se ei... Ne on ostettu sitä varten. Meidän tuottajat on tosi trendikkäitä, niin sun pitäisi olla kokata. Näytänkö mä trendikkäältä? Sä yrität näyttää trendikkäältä. Tää on taas tämmönen koivun mäivi tässä lusikassa. Mä haluun luonnon pois mun ruumiista, that's it. Miten me seuraavaksi? Tää on tyhmyri. Jollakin menis tunteisiin tommonen. Hiivat saa kyytiä. Hänesten. Haluatko sä hakea sen, ottaa sen nuolian tuolta? Nuolian. Joo, se mitä sä nuolit kans. Omena. Vahva kahvi, 5/5. Ei muovia grilliin, tulevaisuuden sääntö. Tulevaisuuden, miten se, jos sulla on ollut menneisyyden sääntö jo? Vatkaa huoneen lämpöiset munat ja sokeri paksuksi vaaleaksi vaahdoksi. If you know what I mean. Joku hyvä vitsi. Meidän ruuat palaa. Voi edellä se jo toisen kerran. Hei, sanokaa mulle jotain loukkaavaa. Homo. Ranteisiin, sisin pääsi matkustaa. Älä pöri sitä, se sopii sulle. Onks toi suola vai sokeri? On. Onks toi suola vai sokeri? On. Mä en halua laittaa tota mun kahvia. Molemmissa. Jessica juoksi valoa päin ja valo kaatui sen päälle. Tai on hauskaa. Mä oisin odottanut, että se olisi tähän... Ei saa. Seisokaa tässä, heittäkää toi läppää. Jotain kontekstiakin pitää saada tähän. Mitä eroa mustilla ja vihreillä oliiveilla? Musti on koira. Mä editoin Pietarin naurattu, se nauraa tosi paljon tolle vitsi. Ootteko nyt tietoisia, onko se tarpeeksi pienellä, että ne ei niinku pala? Noniin, se tuli mun päälle. Mä en ymmärrä mihin tuota pastavettä käytetään. Onko tää tämmönen juttu kun tubettajat myy kylpyvettä? Joo, otetaan näitä penkkejä vähän tänne päin, niin sen pitää kantaa nää. Me ollaan hyviä kavereita, koska me
pidetään se niinku liikkeessä ja hyvässä kunnossa. Mut mitä tarkoittaa 4 osaan ja ohuiksi siivuiksi? Koska jos mä 4 osaan, niin tulee aika paksuja siivuja. Vapaa omega-3. Te voitte siis päätellä mitä semmonen on. Ja Eiks omega juttu ole kalassa? Kalanmunat. nyt meillä on meidän hiiva-ongelma korjattu. Kiitos Aikun vinkkien. Tosta tulee kyllä nyt kääretorttu. Bro, mä vittu tapan sut. Ton voi jättää jaksoon. Omenapiirakka. Kyllä, toi oli mun aloitus. Puhutaanko me taas Juhanan Joo. Mä en yllättynyt. Johanna sanoi, että bro, miksi sulla on esinahka? Sun pitää kyllä käydä lääkärissä, jos se näyttää tolta. Ai toi. Ai niin, kyllä mä ymmärrän mistä sä niinku lähet tän kanssa, mut... For the record, mä en sanonut, että se näyttää mun. Älä spoilaa, mä en oo vielä ottanut. Sinihomejuusto. Kanan paskaa. Joo. Grilli. Joo, Semmonen toi on. grilli. No mä yritän puhua, jos ihan sama mä menen leikkiin muiden kanssa. Mihin se Red Bull meni? Minne se meni? Mikä? Aarteiden etsintää. Se kamera on muuten vinossa. Sä oot vinos. Meidän pitäisi julkaista kaikki kokkishowt uncutteina, sit se on ihan hirveästi kaikki semmosia tosi controversial asioita, mitä ei todellakaan voi julkaista. Tosissaan! Muuten ne ois ollut kokonaan. Siellä on yksi syötävä, se on muuten mun. Se on mun. Ja se on selvinnyt vaan sen takia, koska sen sivut on kiinni nois muissa. Helvetti! Meillä on tämmönen joku kroisantti. Esinahasta tuli vittu kroisantti. Kannetaan hänet pöytään. Onko se kuuma? Ei oo. Onko se varma? No, se on mun käsissä. Mihin sä et saa tästä 200 grammaa? Mä saan, mut mä en jaksa. Me pitää keksiä jostain ruokalikainen öljyä taas lisää. Mistä me keksitään öljyä? What do you mean? Mikä on normakulho? Ne on kuulosarjalaisia, onks niillä mukaan muovi jossa? Muovi. Niistä tuli vähän nätimpiä, kun minä painelin ne. Kyllä tää osaa painaa. Nyt Pietari, älä hakkaa mua. Hei, euraa mua koko... Mitä? Mitä? Se on rasvainen. Tähän on päällä tää grilli jo. Laita se... Onko se tässä? Oi, se haisee oikeesti aika pahalta. Mikä nyt? No mitä? Oh shit! What the fuck have I done? Voi perkele! Sit... Nyt... Miksi se menee tälleen? Tiedätkö miten hiiva toimii? Joo, se on bakteereja, jotka piereskelee, niin siitä tulee kaasua, sen takia sen kasvaa. Mietin ehkä lähinnä tuota käyttöohjetta. Niinku... Noi palaa. Mitä sä sanoit? Noi palaa. Mä kuulin, että my balls. Se on vähän Jessica, mitä? Juhana, sulla on töitä. Tää sama lamppu. Taikina saa olla pehmeää. No ei kovaa. Mitä jos se olisi kovaa? Mitä siihen sanot? Miten ne aikaisemmin ei ole ollut ihan yhtä kautta? No niin, mutta tässä on se, että ne vaan tungettiin nää kaikki. Mistä tietää, että omenapirkka on kypsää? Conspiracy makkarat on ihmisiä. Muistakaa edelleen, se on tuossa. Sori, mä tarvitsen hetken toi Juhana tuota. Mitä Juhana teki? Vähän rapsakan palannut
Pikkusen liian vähän kanelia ja sokeria, koska Pietari oli asialla ja ne mihin mä laitoin niinku kunnollisia määriä meni. Bro, sä vedit niinku puolet tuohon pöydälle. Nyt hiljaa. Miten muuten tän jakson loppu tehdään? Miten niin? Kun meillä ei oo, nyt ei oo niinku ainakaan mahdollisuuksia oikein tehdä sitä. Makaan nurmikolla. Se melkein vai koko mun kädet tärisee. Niin. Kädet tärisee. Niin. Kerrotaanko näille meitä katsoville lapsille, että mikä tää... Mä oon 18, niin se on ihan fine. Niin, mietin lähinnä sitä vaikuttavuutta. Kaikista alkoholisteja. Me ei ehkä viimeksi tehty sitä ihan kunnolla, mä pyydän anteeksi. Mä pyydän uudestaan anteeksi, koska ohjaaja siirsi minua. Tää piti vatkata nää ihan itse. Sekoittaa. Matkaa kuule ihan keskenäs oma munas. Laurin pullissa syöpää. Googlasin viuottamisen ja sieltä tulee, että valkosipuli ei kuulu vaginaan. Mitä? Mitä sä normaalisti googailet? Toi on mitä mä yritin löytää. Kiitti vinkistä. Aikun vinkit hiivatulehduksen voittamiseen. Sekoita munasokeri vaahtoon, voimaito seos sekä Mitä nää keksii yhdyssanoja, mitä ei oo ennen ollut. Kyllä siitä munassa jossain vaiheessa pitäisi tulla vaahtoa, mut... Puhukaa nyt jotain. Mitä? Me valitetaan tästä fiilistä koko ajan. Eikö tää vitsejä tästä vitsejä? No mut me yritetään tuurata Lauriin, niin me valitetaan. Aivan. Ja tossa oli vitsikin. Joku kakara meinas susta ajaa mun autoa päin potkulaudalla. Mä en anna tätä ikinä anteeksi. Sit sitä pitää vaivata enemmän. Anteeksi, meillä tuoppu toi suola, niin oisko teillä lainata? Joku siva, että mä en koskaan kelpaa tässä mihinkään. Niinku, onks mä muka niin paska tässä vai? Kiitti. On niinku hitainta hienontamista, mitä mä oon koskaan nähnyt. Sori. Mitäs ne sienet näyttää? Sieniltä. Mitä sä oot tehnyt tälle? Mä avasin sen. Tiedätkö sä, että näiden on niinku tarkoitus olla niinku kokonaisia paloja näiden isojen tässä? Baking paper from Lidl. Me ei supportata tällaista. Eli seinä on niin ehjä sieni. Onko sulla joku käsitys, miten tää tehdään? Mä oon lukenut sitä edes. Mahtavaa. Miksi sä haistelet sitä koko ajan? Eli säkään et osaa ottaa vai? Tämän takia meillä on apulaisohjaajat. Just tätä varten. Sentään, sit kun tää tuottaa kaikki ne miljoonat, mitä tää show tuottaa, niin tästä tulee osinkoja. Harmi vaan, et ei sulle, koska sä omistat tästä firmasta tasan 0%. No hitto, tämähän näyttää mahtavalta. Tää menee myös täysin suunnitelma. Kanelbulla. Voiko stressaa, että noi kanat palaa? Täällä on kissan karvaa. Mitä tai mä ainakin toivon, että se on kissan. Oispa kaljaa. Toki sä käyttäydyt sen kameran kanssa niin kuin sä oisit jo kännissä, että niin kuin, tässä ei oo mitään eroa. Oliko toi nyt varmasti vaan se vara vai onks molemmat? Turpa kiinni oikeesti. Mä vaan kysyin. Onks meillä tarpeeksi hiivaa? Viilsin sormeen. Ehkä ei. Voi. Mitä? Ei mitään. Ai joo. Ai niin, se voi muuten myös olla, että on aika vähissä tää kaasu. Se on ehkä sen takia aika huono se. Mikroon. Nyt on hei. Joo, laitetaan ne vaan mikroon. Ei se... Niin, täällä alkaa lehdet mäyläämään ympäri pihoja. Mitkä noi on? Mitä noi on? No maissi semmoset huikut. Pisan kalteva soijakastike tai mikä tää on. Pisan kalteva soijakastike. Joo. Mikä on edes sukkiin? Onko se vaan munat? Eikö se ole semmonen niinku kesäkuun pizzan näköinen juttu? Siis on sama asia. Kukaan ei siis kuule sua, sun on turha sanoa mitään, mut niinku... Kukaan ei kuule sua.
Joo, nobody. Kuka ei Shush. Tähän näyttää varsin erinomaiselta. Sen pohja on vähän tommonen niinku... No joo, ei keskitytä siihen. Pitääkö sitä jotenkin laukasta? Se sä just sanoa. Onko tässä joku sytytys? Kun tää on varmaan kaasuuuni. Vai? Pitääkö sitä jotenkin laukasta? Eikö 500 miljoonaa 5 desiä? On. Mulla ei ollut matikan tuntia kato vuoteen, niin en mä muista enää tämmöstä. Mulla ei ollut matikan tuntia yläasteen jälkeen. Safety is our number one priority, kuten näkyy. Nyt mulla on hirveä stressi, hirveät paineet. Voi.